Okei, mä pistän tähän spiikit, niin mä otan sut sitten. Noniin, ei me mihinkään kisikselle jääty. Kaksi liian komeaa nuorta miestä tuli sinne, niin oli niin paljon naisia meidän ympärillä, että piti lähteä pois, tulla tänne Olympiastadionin maisemiin ja ottaa tää luonto haltuun. Ei se mitään. Pohjoinen kohtaa etelän. Törmättiin eilen tuolla I Love Me -messuille ja pääsi hienoihin jatkomeininkeihin vielä juomaan sieniteetä ja nyt me ollaan tässä. Mitä tapahtui, Jukka? No en mä tiedä, ehkä se voisi summata siihen, että tässä on ollut hyvät 24 tuntia, jotenkin tuntuu, että I Love Me -viikonloppu on semmoinen, missä on aika paljon magiaa yleensä. Hienoja kohtaamisia, kuten tässä näin viimeisen vuorokauden aikana. Joo joo, todellakin. Kyllä. Nyt on tässä hyvä, käytiin vähän ottaa liikettä haltuun. Jäpä opetti meikille liikkuvuusjuttuja taas toisinpäin. Niin... Ja nyt kun miettii tätä, niin ihan super tärkeä teema. Meillä on paljon hyvinvointityyppejä, paljon jotka vie saman tyylistä asiaa. Osa puhuu enemmän ravinnosta, osa liikkeestä, osa mielestä, mutta kaikki kuitenkin ajaa sitä samaa asiaa eteenpäin. Mä fiilistelen tosi paljon, kun ensimmäisen kerran näin just teikäläisiä Liftedin tyyppejä, niin mä olisin, että okei, noi puhuu liikkeestä, ne liikkuu itse hyvässä kuosissa, puhuvat ravinnosta ja tuovat sen valmennuksen muodosta. Aika kuulostaa siltä myös, mitä itse fiilistelen, niin tää on kyllä siistiä, että päästään pieni hetki ottamaan tähän. Erittäin nättiä kyllä, ja nimenomaan itse on myös tämmöinen luontoihminen, niin fiilistelen tätä, että me päästiin koskettaa nyt monta aspektia tässä. Että käytiin täällä Kisiksellä, mikä on ehkä mulle semmoinen niin kuin liikkumisen mekka, missä me kuvattiin Lifterin kanssa ensimmäinen video aikoinaan. Ja sitten toisaalta me ollaan molemmat luontoihmisiä, niin päästiin vähän tähän niin kuin, tunnelmaan. Ja sitten vielä tämä Olympiastadion taustalla, niin tässä kohtaa moni asia. Todellakin, todellakin. Lifted, kerro vähän ensin, että mikä se meininki siinä on? No Lifterissa on kysymys ihan lyhyesti siitä, että me halutaan tehdä hyvinvointi helpoksi ihmisille, koska ongelma on se, että pysyvä jatkuva hyvinvointi on suurimmalle osalle ihmisistä vaikeaa. Eli on helppoa saada joskus hetkittäin semmoisia innostuksen pyrähdyksiä ja päästä vaikka hetkittäin pysymään paremmassa dietissä tai paremmassa kunnossa vaikka liikkumisen avulla. Me ollaan niin kuin haluttu lähteä taklaamaan sitä, että miten pystyttäisiin tekemään siitä pysyvästä hyvinvoinnista helppoa, kun se tuntuu olemaan niin vaikeaa. Eli käytännössä 2013 aloitettiin Lifted ja lähti ihan täysin intohimo pohjalta. Tanelin kanssa perustettiin. Ja silloin itse oltiin ihan erilaisissa hommissa, isoissa yrityksissä töissä. Mä olin silloin Neste Oilillä, ei ihan perus personal trainer -taustalla. Ja Taneli oli IBM:llä. Ja meitä aina niin kuin yhdistänyt se 10 vuotta, mitä me ollaan tunnettu, niin kiinnostus omaa hyvinvointia, sitten toisaalta se, että ollaan valmennettu meidän ystäviä ja tuttavia jo sitä ennen oltiin ja hemmettiin, että miten tämä homma voisi viedä toiselle tasolle. Mietittiin, että no, että meidän pitää alkaa rohkeasti tekemään nyt jotain vielä tällä meidän osaamisella ja lähteä kehittämään sitä eniten. Ja se suuri kehitys tulee mun mielestä siitä, että pystyy jakamaan ja valmentamaan muita ihmisiä. Ja se oli niin kuin mun mielestä aika hieno realisaatio silloin, mikä sitten teki semmoisen käänteen meidän elämässä. Että me päätettiin alkaa tekemään videoita YouTubeen silloin. Ja ne oli niin kuin hyvin yksinkertaisesti aiheena oli se, että niin kuin käytännönläheisiä, helppoja käytäntöön vietäviä vinkkejä tärkeimmistä hyvinvoinnin aiheista. Siitä on tultu aika pitkälle. Ja tavallaan yksi juttu, mitä havainnoitiin aika paljon silloin, oli kanssa, että kun me oltiin niissä isoissa yrityksissä töissä, niin se on jotenkin tosi paljon semmoista oikeasti käyttämätöntä potentiaalia hyvinvoinnin osalta. Että sitä ei otettu ihan niin paljon huomioon niissä organisaatioissa, se nähtiin, että siellä voisi ihmiset kukoistaa paljon paremmin. Ja alettiin valmentamaan ryhmävalmennuksia ja yksilövalmennuksia aluksi, mutta nyt niin kuin viimeiset 2 vuotta ollaan valmennettu verkossa. Ja nyt niin kuin tavoitteena on tosiaan niin kuin saada niitä tapamuutoksia aikaa ihmisille. Me tehdään semmoisia valmennusohjelmia, missä tähdätään siihen, että luodaan pysyvyyttä semmoisten pienien asioiden kautta, mitkä on kaikista tärkeimpiä sen oikeasti seuraavan tason saavuttamiseen. Ja pyritään niin kuin räätälöimään niitä sitten sen kohderyhmän mukaan. Aivan, aivan. Mä otan tässä tämmösen kädenvaihdon, kun käsi puutuu, kun mä olin saakelin pitkä mies tässä vieressä, niin tää vaan nostaa. Mutta nyt jos itsekin fiilistelee sitä, että jos miettii vaikka hyvinvointia, miettii sitä, että mitä ihmisillä pitäisi tehdä, että se hyvinvointi lähtisi siellä nousuun, niin ne asiathan ei loppupeleissä ole hirveän rakettitiedet. Ne on tosi yksinkertaisia asioita, itsessään ne konkreettiset jutut. Mutta jotenkin haaste alkaa tulemaan siinä, että miten saadaan ihmiset tekemään niitä asioita. Niin mikä sun havainto tai ajatus siinä, että minkälaisia ehkä tekijöitä on hyvä huomioida, että ihmiset saadaan se tieto ottamaan myös siihen niin kuin käytännön elämään? Ehdottomasti on tosi tärkeää mun mielestä tässä näin löytää se ihmiselle sopiva, niin kuin mikä siihen sun elämäntyyliin ja
elämäntilanteeseen on, on se tärkein muutos. Että aika usein ihmiset esimerkiksi tulee meidän valmennukseen ja näkee, että hei, täällä on inspiroiva, että täällä liikutaan ja täällä tehdään ravintojuttuja, mutta sitten ne huomaa, että hemmetti, että täällä oli nyt asiaa tästä palautumisesta ja stressihallinnasta. Okei, että mulla ei ole tämä unenlaatu kunnossa. Että tämä on se tärkein juttu. Että niin kuin lähdetään tekemään pieniä muutoksia niihin asioihin, millä on suurin vaikutus. Et esimerkiksi niin kuin uni lyhyesti on semmoinen asia, mikä vaikuttaa kaikkeen sun hyvinvoinnissa. Se vaikuttaa sun sekä reaktiiviseen että proaktiiviseen stressihallintaan, eli siihen, mitä sä pystyt purkamaan stressiä, mitä sä pystyt varautumaan siihen tulevaan stressiin, ja siihen, mitä sä vaikka pystyt treenaamaan, ootko valmis siihen, ja pystytkö pitämään semmoista säännöllistä ateriarytmiä, viisaita valintoja yllä. Et me niinku halutaan lähteä tarjoamaan esimerkiksi meidän valmennuksissa ihmisille niinku just niitä tärkeimpiä palikoita, ja nimenomaan puhutaan tapamuutoksista. Ja se on mun mielestä tosi tärkeää, että ollaan tutkittu tapoja, ja huomattu, että jos ihminen yrittää 3 tapaa muuttaa samaan aikaan, niin onnistumistodennäköisyys on 10%. Jos 2 tapaa, niin se on joku 30%. Mutta 1 tapa, niin se alkaa olla aika suuri, yli 80% se onnistumistodennäköisyys. Eli niin kuin lähtee pienestä liikkeelle ja oikeasti lähtee miettimään sitä, että mikä on se tärkeä juttu tällä hetkellä, mikä ei välttämättä mulla ole kunnossa vielä. Mutta tämä on kyllä silleen tosi vaikea haaste, koska tuntuu, että tieto on enemmän kuin koskaan, mutta silti se tiedon käytäntöön vieminen on se niin kuin mitä pitäisi lähteä taklaamaan. Just näin. Ja siinä vaiheessa alkaa nousee monesti se ymmärrys, että vaikka meillä on Googlet ja vaikka meillä on vitsi ihan sama mikä ajatus tai kysymys, me kirjoitetaan sen, niin se vastaus on välittömästi tossa. Mutta se ei sinällään vielä riitä, että sen takia itsekin inspiroituu tosi paljon, kun tulee vaikka Helsinkiin ja näkee kollegoita ja pääsee vaihtamaan ajatuksia. Et koko ajan me tarvitaan myös sitä ihmiskontaktia ja myös sitä, että joku ulkopuolinen tuo vähän semmoista syväluotampaa tai ehkä vähän zoomia kauemmas se pystyy hahmottamaan sitä kokonaisuutta, koska me helposti sokaistutaan jotenkin sille omalle toiminnallekin. Niin ainakin itse näen sen tosi tärkeänä, että on jonkinlaisia tyyppejä, on ne sitten valmentajia, on ne sitten ystäviä, jotka pystyy sparraamaan, että siinä on jotain semmoista peilaamispintaa kuitenkin. Todellakin, ja joo, ehkä niin kuin olin aika ylätasolla tuossa äskeisessä, ja se on hyvä, että siirryt tähän niin kuin käytännön tasoon, että se on tosi tärkeää, että meillä jokaisella on joku valmentaja. Ja meidän on hyvä oikeasti tiedostaa, että me ollaan itse kaikki valmentajia ja varmasti jollekin ihmiselle meidän elämässä. Ja se niin kuin tuossa käytäntöön viemisessä oikeasti on se juttu, että on semmoinen suunnitelma ja huomaa sen oikeasti, että vaikka niin kuin mistä vie sitä tietoa itse käytäntöön, onko joku mentori, joka sitä itselle antaa. Ja sitten toisaalta siitä voi itse kun saa niitä havaintoja ja niitä onnistumisen kokemuksia ja saa sen niin kuin vaikka ensimmäisen niin kuin hyvän tapan liikkumiseen liittyen, mikä pysyy, niin se on aika siistiä lähteä miettimään, että kenelle mä voisin antaa tän eteenpäin. Kuka tästä voisi saada kaikista eniten. Et tuntuu, että mulle se on ollut semmoinen tie, millä mä oon saanut kaikista eniten. Mä oon lähtenyt niin kuin etsimään myös mun elämässä niitä ihmisiä, ketkä voisi ehkä tarvita näitä juttuja. Mikä sulla itsellä on sitten fiilis? Nyt säkin pääset isojen ihmisjoukkojen kanssa kommunikoimaan ja ehkä saamaan sieltä palautettakin, niin mikä sulla on, onko tullut mitään sellaista oivallusta, että mikä on semmoinen isoin asia, mistä ihmiset hyötyy tällä hetkellä? No kyllä musta tuntuu, että tällä hetkellä niin kuin ehkä isoimpia haasteita on oikeasti se, että me ollaan kaikki luotu hirveästi kiirettä ja stressiä meidän elämän ympärille. Ja kaikki tämä niin kuin kaupunkielämä, missä suurin osa meistä menee, niin siellä on paljon asioita, mitkä tulee ja menee ja on aikataulu. Ja on semmoinen kaos päällä. Joo. Niin ehkä jos pystyy vähän rauhoittumaan, hiljentymään ja keskittymään johonkin asiaan. Et, niin kuin stressihallinnassa niin ensinnäkin se niin kuin tiedostaminen oikeasti. Et, mitkä on semmoisia asioita, mitkä vaivaa mua ja mistä ne tulee. Ja niin kuin hyvin yksinkertaisia juttuja, että mitkä näistä asioista on niin kuin mun vaikutuspiiri sisäpuolella ja mitkä ei ole. Et, aika usein ne asiat, jotka stressaa, niin on semmoisia, mihin voi vaikuttaa, tekee niihin niitä juttuja, mutta on myös semmoisia asioita, mitkä stressaa paljon, mitkä on täysin ulkoisia tekijöitä. Niin jotenkin pystyisi hyväksymään. Et sitten kun pääsee siihen stressitiedostamiseen vähän käsiksi, esimerkiksi tähän tosi hyvä työkalu on niin kuin stressipäiväkirja, ihan niin kuin yksinkertainen. Että vaikka niin kuin viikon kirjoitat ylös muutama asia, että mikä on tänään semmoinen juttu, mikä ehkä stressasi, mitä tunteensa se aiheutti musta. Ja pikkuhiljaa sit voi lähteä miettimään sitä, että
pystyisinkö mä jollain tavalla muuttaa tätä, että kannattaako mun reagoida tähän vai ei. Mm. Et ehkä se on semmoinen, mikä tuntuu mun mielestä, mikä oikeasti tarvii tosi monella ihmisellä huomiota paljon. Joo, toi on tosi tärkeä pointti ja itsekin tuntuu, että enemmän vaikka ihmiset tulee ja kysyy vaikka ruokavalioon liittyviä juttuja, niin tosi harvoin se tuntuu olevan kuitenkaan se ruokavalio, mikä se on se suurin vyyhti siellä taustalla. Et se vaan jotenkin monesti ilmentyy ehkä siinä ruokavaliona, mutta siellä yleensä on aina siellä taustalla jotain. Niin just niin, niin. Sanoit, se stressi on kyllä semmoinen aika klassinen siellä, että mikä nousee enemmän ja enemmän. Kyllä, ja tuossa ruokavaliossakin on jotenkin se, että halutaan hakea semmoista silver bullettia siinä mielessä. Että tarvitsisimme tätä nyt MCT-öljyä, että mä pääsen parempaan kuntoon, vaan olisiko se sitten oikeasti esimerkiksi se stressitön ruokavalio, mikä olisi tosi tärkeä siinä hommassa, että lähtisi tekemään ihan niitä pieniä muutoksia siellä vaikka, ja niin kuin lähtisi siitä liikkeelle, että ei ottaisi sitä henkistä mielipahaa siitä syömisestä. Ja niin kuin me tykätään puhua paljon semmoista positiivisesta ravinto-opista, että lähdetään tuomaan semmoisia yksittäisiä hyviä juttuja, mitkä on kaikista tärkeimpiä. Esimerkiksi niin helppo juttu kuin kasvisten lisääminen. Kasviksi pitäisi olla jokaisella aterialla 2 kourallista ja niin kuin mahdollisimman monipuolisesti, mutta niin kuin kaikki tietää tämän, mutta sitten kun yleensä kysyy luennolla, niin sitten 30% sanoo, että kyllä mulla on jokaisella aterialla. Että tämä on niin kuin mun mielestä aika klassinen esimerkki. Just näin, ja itsekin tuun siitä koulukunnasta, että alkoi katsoa ravintoa ja sitten miettiä sitä, että miten siitä saa täydellistä. Ja sitten yhtäkkiä vuosi vuodelta oli syvemmässä ja syvemmässä kuopassa ja yhtäkkiä tajusi, että se on vaan semmoinen niin kuin hillitön boksi, jossa on vaan älyttömästi rajoitteita. Eli se, että vaikka miten yritti jotenkin optimoida sitä ruokavalioa, niin siitä tuli enemmänkin semmoinen vaan rajoitteiden kenttä, mikä sitten kuitenkin toi tosi paljon kuormitusta elämään. Ja itse koen, että se oma kaikista paras ruokavalio löytyy vasta sitten, kun pystyy vähän hölläämään ja ottaa iisimmin ja ei niinkään stressata siitä ruoasta. Edelleen panostan totta kai laatuun, mutta tuoden sitä, että ei, se niinkö, ei tämä elämä ole pelkkää ruokavalion tarkastelua. Että tässä on niinkö, se on jotenkin se pohja, josta voidaan sitten luoda paljon jännempiä juttuja, niin kuin vaikka ihmisten kanssa tapaamisia ja vaikka sen ruoan jakamista ihmisten kanssa. Teikällä ainakin eilen pisti luusoppaa sinne, niin aika lämmittävää meininkiä. Se on kyllä hauskaa ja se on mun mielestä kiva kuitenkin, että tulee näitä ravintotrendejä ja muita, koska se sitten toisaalta herättelee ihmisiä siihen, että ei vitsi, että tämä on tärkeä juttu. Mutta toivoo, ettei se fokus menisi niin kuin epäolennaiseen sitten, että se pysyisi siinä että huolehditaan niistä tärkeimmistä jutuista, siinä monipuolisuudesta ja niin kuin laadusta ennen kaikkea niin kuin ruoassa. Mistä niin kuin voi miettiä, että mitä laatu tarkoittaa ruoassa, niin esimerkiksi just niin kuin ravintotiheys, puhtaus ja sitten toisaalta niin kuin alkuperä. Tämä on mun mielestä hauska juttu, nyt kun on syksy, niin voisi miettiä, että nyt on ihan loistava aika syödä niitä juttuja, mitkä on tällä hetkellä kaudessa. Esimerkiksi yksi juttu lehtikaali, mitä moni fiilistelee tällä hetkellä tosi paljon. Ja just me tehtiin eilen bileissä, luurin keittoa ja fiilisteltiin sitä, että nyt tämmöiset lämmittävät ruuat jotenkin on tulossa kauteen tässä vaiheessa. Ja jotenkin ehkä nämä on semmoisia juttuja, mistä mä itse haen inspiraatiota, että se kausi tosi paljon. Just näin. Kävellään samalla vähän, niin kävellään saa ihmeessä. Mun kädetkin tässä vähän lepoa. Jotenkin itsekin on kaikenlaista tullut testailtua, että muistaa vaikka 5-6 vuotta taaksepäin, niin tammikuussa täysin raaka ruokaa ja tyyliin viilentävillä ruoka-aineilla viileänä nesteessä. Että siinä on jotenkin niin kuin myös nykyisin havahtunut siihen, että miten tärkeää on ymmärtää se, että mitä tässä nyt tapahtuu, mikä on vaikka tämä ympäristö, että nyt viilenee, niin onko järkeä enää viilentää vaikka tai jotenkin tulla yhtä tietyllä tavalla sen luonnon kanssa myös kaikilla elämänvalinnoilla, mitä tehdään. Kyllä, ehdottomasti. Mulla tulee jotenkin tosta mieleen tosi paljon just se kliseisen kuulonen juttu, aihe, oman kehon kuunteleminen. Et kaikki puhuu oman kehon kuuntelemisesta, mutta se on just pikkuhiljaa, kun saa niitä omia tapoja muodostettua, vaikka löytää sen. Niin kun, mä en halua sanoa, että sulla on liikkumisessa pitäisi olla yksi tietty juttu, että mene crossfittiin, että sillä pääsee kovaa kuntoa, susta tulee niin kun onnellinen ihminen sen kautta. Crossfitti voi olla ihan loistava juttu, mutta niin kun, kaikille se ei sovi. Kehonpainoharjoittelu sopii monille, se voi olla loistava juttu. Vaikka tiimiurheilu, joku joukkueen laji voi olla loistava juttu. Mutta pikkuhiljaa, kun saat sen ensimmäisen tavan vaikka liikkumiseen liittyen, jota sä lähdet lyömään, niin mä uskon, että esimerkiksi kehon avaaminen on semmoinen juttu, mistä kaikki hyötyisi siihen liittyen. Ja pikkuhiljaa, kun se keho avautuu, niin sä huomaat, että kun se on vähän enemmän auki, niin se alkaa kertoa sulle enemmän. Että vitsi, että nyt niin kuin tää oikea lonkka, täältä tulee jonkunnäköinen viesti, että nyt pitäisi tehdä jotain, ja se alkaa menemään kiinni. Mutta tämä sama niin kuin pätee vaikka ravintoon liittyen. Että kun sä pääset, löydät pikkusen enemmän sitä, mikä on se sun
oikea ravinto, niin sä rupeat tunnistamaan niitä, että mitkä vaikka ruoka-aineet on semmosia, jotka saattaa aiheuttaa sulle semmoista niinku poikkeavuutta, mikä ei ehkä sovi sulle niin hyvin. Mm. Että se niinku pätee tähän hyvinvointiin mun mielestä tosi, tosi monella tasolla. Just näin. Ja hyvin niinku aikamoinen vuoristorata tuosta sun alkuperäisestä, niin kuin puhuit just, että vuoden ajat ja luonto. Luonto ja siinä se oma keho, niin mun mielestä näkyy kans niin kuin ehdottomasti korreloi. Ja mä oon sitä mieltä, että nyt kun tulee kylmää ja pimeätä, niin me ollaan Suomessa asuvia ihmisiä, niin meidän pitäisi myös vähän niin kuin sopeutua tähän kylmään ja pimeäseen. Mä itse asiassa henkilökohtaisesti en ole aina ollut tätä mieltä, mutta viimeisenä vuosina mä oon nyt niin kuin esimerkiksi hakeutunut vähän siihen, että mä käyn mökillä ja oon välillä kynttilän valossa siellä, niin tuntuu, että pääsee jotenkin siihen niin kuin lämpötilaan ja ympäristöön käsiksi paljon paremmin, eikä niin kuin sitä niin kuin talvimasennusta tuu oikeastaan niin paljon. Et musta tuntuu, että se, että niin kuin me luodaan semmoinen ympäristö itsellemme, niin kuin me oltaisiin yli 20-asteisessa lämpötilassa tropiikissa koko ajan ja hirveät kirkasvalot kaikkialla ja tälleen, että mikä on kyllä hyvä juttu aamulla, mutta niin, että kun se on koko ajan semmoinen niin kuin keinotekoinen ympäristö ja sä et ole yhtään niin kuin kytköksissä siihen niin kuin ulkoiseen ympäristöön, niin totta kai siitä tulee semmoinen hirveä ristiriita. Kyllä. Toi on niin tärkeä pointti ja just fiilistelee sitäkin, että jos me ollaan koko ajan semmoisessa keinotekoisessa ympäristössä, niin sitten myös se luonnollinen ympäristö tuntuu paljon haasteellisemmalta, koska meillä on millään tasolla mukauduttu siihen. Et yksi, mitä mekin, mä tiedän, että säkin tykkäät tehdä, on se, että mennään silloin, kun on kylmä, niin mennään sinne kylmään. Että mennään veteen ja ollaan siellä ja hengitellään ja tunnetaan se kylmyys, koska se itsessään jo mukauttaa sitä kehoa toimimaan paremmin siinä olosuhteessa, missä me nyt eletään, eli Suomessa talviaikaa. Kyllä, ihan ehdottomasti. Mä oon jotenkin huomannut, että tämä avantouiminen on mulle ollut semmoinen, toki sopii ehkä mun kehon tyypille myös, mutta semmoinen niin kuin talven aurinko. Että kun menee aamulla ensimmäisenä uimaan sinne kylmään veteen, niin okei, siinä pääsee A ylittämään itsensä, mutta B niin kuin oikeasti, niin kuin sanoit, niin mukautumaan siihen ympäristöön ja jotenkin huomaamaan, että siinä kylmyydessäkin on semmoista tiettyä kauneutta ja todellakin semmoista hienoutta. Todellakin. Ja tämä, niin kuin, tämä ehdottomasti on niin kuin suuri lahja meille, että meillä on 4 vuoden aikaa. Että tämä on tosi niin kuin värikasta ja tässä on niin kuin iso skaala ja kontrasti, mitä voisit ottaa ehkä enemmänkin siis myös sinne niin kuin ajattelupuolelle itse. Joo, just näin. Mä muistan just viime talvenakin, oli pohjoisessakin oli kova pakkasjakso ja muistaakseni 29 tai lähellä 30 oli kuitenkin ja meni sitten avantoon ja siellä ei ollut ketään. Oli silleen, että höyry nousi sieltä joesta ja mulla oli silleen aivan niin, että meikä on ihan paratiisissa. Ja sitten just mitkä vibat tulee siitä, kun antaa keholle mahdollisuus, että okei, nyt on 30 pakkasta, tällaista alasti ollaan vaan tällä joessa. Että just niin kuin sanoitkin, että sillä on niin iso vaikutus myös siihen mieleen ja miten se mieli alkaa sitten näkemään sitä ympäristöä. Että se ei ole pelkästään uhka, vaan se on myös sitten mahdollisuus. Ja mä itse fiilistän tosi paljon sitä, että se siirtyy myös meidän elämään. Että jos me tehdään tämmöisiä juttuja, niin se alkaa pikkuhiljaa sitä mindsettiä muuttaa siihen suuntaan, että hei, ei tämä ole niin uhkaa, vaan tässä on enemmänkin niitä mahdollisuuksia, mitä me voidaan hyödyntää. Kyllä, kyllä, ehdottomasti. Mä olin tuo Mikko Kempen järjestämästä, kiitos Mikko, niin, shoutoutit sinne, niin Kasper van der Meule, joka on tämä Wim Hofin yksi kouluttajista tai läheistä ystävistä, niin sen Wim Hof-kurssilla, ja siellä just paneuduttiin tähän kylmähoitoihin ja niin kuin pulahtamiseen niin sanotusti, niin siellä oli aika hauska just se, että puhuttiin siitä, että niin kuin tämä kylmä on tavallaan niin kuin mahdollisuus vaan niin kuin päästä kiinni tähän meidän oikeasti hermostoon. Et itse asiassa on niin kuin nyt tutkittu sitä, että ihminen pystyy jopa niin kuin vaikuttamaan sen niin kuin autonomiseen hermostoon ja sen toimintaan, että niin kuin se avantava antaa niin äärimmäisen ärsykkeen, että sä pääset tutkimaan sitä, että sä pääset laittaa sen sun oman kehon tosi äärirajoille, että jos sä pystyt niin kuin täysin rauhoittumaan. Mun tavoite on esimerkiksi avannut se, että mä rauhoitan täysin itseni silleen, että ei ole mitään ilmeitä kasvolla. Tietää, että se hermosto pääsee tekemään sen täyden resetin. Että oli sitten työpäivä, mistä haluaa palautua, tai treeni tai muu, niin tietää, että se niin kuin alkaa heti uudestaan sen jälkeen. Just näin. Toi on niin iso juttu, ja niin kuin miettii sitäkin, että meille suomalaisille on annettu tällainen lahja kuin kylmyys. Että olisi jotenkin tosi hassua olla käyttämättä sitä. Ja myös siitä siirtää siihen, että nytkin kun katsoo tätä ympäristöä ja miettii sitä, että mitä meillä on tuolla luonnossa ja mitä se tarjoaa koko ajan. Et vaikka meillä on tietyllä tavalla haasteellinenkin ympäristö talvella, niin se kuitenkin myös tarjoaa niitä ratkaisuja koko ajan. Mun mielestä se on tosi kiehtovaa myös, että ihmisen ja luonnon symbioosi. Että kaikkialla missä on haasteita, niin se luonto on tuonut myös sinne se ratkaisu. Kaikkialla missä on sairauksia, niin se luonto tarjoaa sen parannuksen myös jossain muodossa.
Kyllä, kyllä. Ja ihmiset on sen takia selvinnyt ja kukoistanut niin paljon, koska me ollaan sopeutujia. Et niin kuin, kyllä me pystytään sopeutumaan tähän meidän ympäristöön, mutta tuntuu, että just se sopeutuminen on ehkä viety vähän liian pitkälle, ettei enää olla kiinni siinä ympäristössä. Et esimerkiksi mistä mä haen niin kuin voimaa siihen, että mä haluan niin kuin kukoistaa viikolla, kun mä valmennan ihmisiä ja jaan inspiraatiota, niin mä käyn sen luonnossa ja mä haen sen niin kuin luontoyhteyden takaisin siitä. Ja se tuntuu, että se tuo mulle semmoista niin kuin vastapainoa tälle mun arkielämälle täällä kaupungissa, että sit pystyy taas niin kuin olemaan ihan täysillä messissä. Just näin. Ja toi on tässä tärkeä mun mielestä, että sekin, että säkin oot täällä isossa kaupungissa näin pohjoisen silmistä ainakin ja teet paljon juttuja ja oot ihan selkeästi semmoisessa aktiivisessa tekevässä roolissa, mutta siinäkin aina on mahdollisuus ottaa sitä resettiä, niin kuin sanoit, että on siellä joessa tai on sitten siellä metässä, että se mahdollisuus kuitenkin on. Mä uskon, että tuskin on niin kiireistä tämä elämä, ellei me itse luoda sitä kiireiseksi, etteikö siihen olisi kaikilla jollain tasolla mahdollista. Se ei tarvitse välttämättä olla aina massiivisia kuukauden retriittejä jonnekin, vaan ihan 50 minsaakin joskus on ihan helme. Ehdottomasti kannattaa etsiä se keino, mikä sulle toimii hyvin. Ja jos ei vielä tiedä, mikä se keino on, niin kannattaa lähteä koittaa uusia juttuja, koittamaan, millä ne tuntuu. Et esimerkiksi niin kuin hengitysharjoitukset, niin tosi hyvä tapa, niin kuin, mitä itse käytän hyvin usein, esimerkiksi joka aamu teen niin kuin tietyt rentouttavat hengitysharjoitukset. Ei se tarvitse olla kuin hetki tyhjää vaan siinä aamussa, niin tietää, että pääsee taas niin kuin, laskemaan niitä kortisolitasoja ja lähtemään semmoisella kirkkaalla fokuksella siihen päivään. Joo, todellakin. Nyt jos mietitään tätä, siellä on tosiaan toi Olympiastadion ja meillä on tässä tämmöinen hyvä pieni puisto, niin mitä sä näet tässä, jos sä liikkusit, niin mitä sä tekisit? Ja jos haluat, niin demo on myös erittäin sallittu, nämä meikän pätkät alkaa menemään siihen, että näissä demoillaan myös. Kyllähän tässä nyt jotain pitää tietenkin demota, koska tässä nyt puhuttiin siitä. Mutta täällähän on niinku rajattomia mahdollisuuksia jotenkin. Mun mielestä tässä niinku liikkumisessa pitää pitää semmoinen lapsen mielisyys yllä ennen kaikkea. Että niinku lähtee tekemään jotain ja niinku talvellakin on sallittu lähteä ulos liikkumaan. Et mun mielestä on niinku hauska lähteä pelleilemään ja itse asiassa niinku nämä puut oli se ensimmäinen, mikä mulle tuli tässä mieleen. Et puut on hienoja ystäviä ja tässä oli tämmöinen vahva oksa, niin voisin vaikka tehdä tässä tämmöisen perinteisen liikkuvuusharjoituksen skin the cat, monille tuttu. Eli lähdetään roikkumaan ensin ja roikkumisesta tehdään vähän lapa-aktivointeja. Saadaan hyvin ne lavat liikkeelle. Mä oltiin jo tossa kisiksen, niin mulla on hyvä lämpö, niin voi lähteä tästä raisesta. Ja mä jalkoin läpi, melkein tulee. Se oli itse asiassa liian kova. Myönnettäköön. Tää niin ei onnistunut tää skin the cat nyt tässä näin. Pitäisikö koittaa uudestaan? Koitetaan uudestaan. Kyllä me skin the catätään nytte. Hemmetti. Katso ylimääräiset tavarat pois tästä lompakosta. Nyt ruvetaan tää, tosi hommi. Tää oli haastava tää paksu runko. Normaalisti menee melkein jalat suorana, mutta... Joo. Todellakin. Ihan kauheet. Mutta, tää on nimenomaan just mun mielestä sitä lapsenmielisyyttä, mitä pitäisi olla. Ei oteta sitä niin vakavasti. Meikästä tää on ihan täydellistä just se, että kun jengi aina olettaa, että tehdään jotain, että se aina ykösellä natsaa. Ei se natsaa. Ei mikään natsaa ykös. Mäkin testaan. Otahan sä kamera. Alright, let's go. Tää on tämmönen niinku oikeastaan suoraan sanottuna haastava skin the cat puu. Issaamari, tulee. Yes. Se on toi sivutaktiikka. Sieltä pysyy. Se on tommonen pitohaaste samalla. Yeah. Täytyy myöntää, että oli aika haasteellinen. Yleensä menee tosi iisisti, niin, mutta puu antoi meille haastetta. Kyllä. Nyt. Puu oli niin semmonen sopiva coachi. Hyvä coachi on semmonen, että 80% onnistuu, 20% feilaa. Joo. Et meitsi näytti nyt sen 20%, niin otit sen 80% haltuun. Joo. Mutta mahtavaa. Ja mun mielestä niinkö... Mitä itse eniten tällä hetkellä liikkeessä fiilistelee, on just se, että testaa asioita, mitä ei osaa. Et just on niin helppoa tehdä jo niitä, mitä osaa. Mutta just se, että mitä aivoissakin tapahtuu, niin se suurin kehitys aivojen kannaltahan tapahtuu silloin, kun me opetellaan.
Ja just siinä on tosi kiehtovaa se, että aina ei tarvi oppia sitä ihan täysin, mutta se, että sä annat sen uuden ärsykkeen, niin se on vie tosi pitkälle. Joo, ja mun mielestä toi on just hyvä mindset, että do one thing that scares you every day. Että joka päivä pitäisi jotenkin mennä epämukavuusalueelle ja. Niin voi olla liikkumista, se voi olla mitä tahansa, vaikka tuntemattomalle ihmiselle puhumista tai uuden asian syömistä, joka kuulostaa terveelliselle ja mielenkiintoiselle. Mitä tahansa. Joka päivä, jos laittaa sitelle, että mikä se asia oli ja kirjoittaa syillalla ylös, niin olisi aika mielenkiintoisen elämä. Todellakin. Verrattuna siihen, että ei tekisi sitä. Todellakin. Kyllä. Mitä siellä fiilistelee, nyt kun puhuit jo tuossa, kun oltiin Kisikselle, että tänään on tämmöinen flow-päivä, niin miten sä sitä omaa elämää, mietitkö sä sitä semmoisena isompana tavallaan perspektiivinä, että mitä sä haluat esimerkiksi tässä hetkessä tuoda sinne elämään? Onko sulla semmoista luomisfiilistä siihen, että mitä Jukka haluaa tällä hetkellä, minkälaista elämää sä haluat luoda? Joo, no toi on tosi niin kuin laaja kysymys, mun mielestä hyvä. Niin mun elämässä on tosi tärkeää semmoinen niin kuin oma päämäärä, mikä mä mainitsin jo aikaisemmin, että mun niin kuin fokus on siinä, että mä haluan auttaa ihmisiä löytämään uusia oivalluksia, luomaan uusia tapoja oikeasti muuttamaan elämänsä positiivisesti. Ja niin kuin, jotta mä pystyn tekemään sen, niin mun pitää kehittyä joka päivä. Et niin kuin, mä haluan toki niin kuin, olla ihmisten kanssa interaktiossa, se on mulle tosi tärkeää, että mä oon sosiaalinen ihminen, mutta niin mun täytyy opiskella jollain tavalla joka päivä. Et esimerkiksi mä tykkään hakea tietoa vaikuttajilta, ottaa joka päivä pikkasen pienen slotin siihen, että käyn läpi asioita, opiskelen, rauhoitun. Ja sitten toisaalta, niin kuin sanoin aikaisemmin, niin sen lisäksi, että mulla on se työviikko, mihin kuuluu niitä mun työjuttuja, niin mun opiskelujutut, niin mulla on se viikonloppu myös, missä mä saan semmoista tasapainoa ja pääsen luontoon ja sitten pääsen nollaamaan. Että niin kuin, ei ihan joka viikonloppu, mutta mahdollisimman usein. Aivan. Et ehkä tässä on semmoisia tärkeitä teemoja, että jatkuva kehittyminen ja sitten, että on selkeä oma missioni ja miettiä, että miten pystyisi sitä parantamaan, kehittymään siinä joka päivä. Ja sitten toisaalta on sitä niin kuin nollausaikaa. Se on kaikille tärkeä. Kaikki kuitenkin tarvii sitä nollausaikaa. Todellakin. Joo. Mikäs sitten teillä on Liftedissä? Monta tyyppiä teillä on tällä hetkellä? No meitä on tällä hetkellä 4 valmentajaa ja sitten 4 muuta tukihenkilöä siinä. Meillä on niin kuin 8 hengen tiimi tällä hetkellä. Aivan. Et kaikki se tekeminen, mitä saadaan aikaan, niin sitten pitää kiittää muitakin kuin meitä, jotka on valmentamassa. Joo. Tosi huikea porukka ollaan saatu kasaan ja on tosi kiitollinen siitä, että saan tehdä en pelkästään niin kuin hienoa työtä, vaan niin kuin mistä itse nautin, vaan niin kuin oikeasti hienojen ihmisten kanssa. Se on mulle ollut yksi niin kuin siisteempi juttu. Joo, ja sen takia vähän kysyinkin, että itse mitä fiilistelee, että nyt jos mietitään sitä, että me oikeasti asuttaisiin täältä ja ei välttämättä just täällä Kallioilla tässä Helsingin ytimessä, mutta siis luonnossa, niin meillähän olisi se, että me oltaisiin heimossa ja me kuuluttaisiin heimoa ja sitä koko ajan fiilistelee enemmän. Mitä me voidaan siitä oppia? Ja yksi ainakin itselle tärkeä teema on se, että jos ei meillä ole sitä yhteenkuuluvuuden tunnetta, jos ei meille ole sitä, että me koetaan, että hei, me ollaan samaa heimoa ja mä haluan antaa sulle ja mä koen, että sä myös annat mulle tai tuet mua, niin silloin jotain jää uupumaan siitä ihmisyydestä. Sen takia yksi, mitä teistäkin fiilistelee, on, että sieltä ihan selkeästi tulee sille, että yhdessä tehdään ja luodaan sitä heimoutta. Ja se ei ole pelkästään mun mielestä pelkästään tekemistä, vaan se, että miten se tehdään ja kenen kanssa se tehdään. Todellakin, ja puhuttiin just aikaisemmin noista niin kuin tapamuutoksista ja positiivisista elämänmuutoksista, niin kyllä tämä sosiaalinen ympäristö ja semmoinen, että lähtee ehkä hakemaan ne oikeasti, mä uskon siihen, että 5 ihmistä, jotka muokkaa sitä, että ketkä on sua lähimpänä, niin vaikuttaa siihen, minkälainen susta tulee, niin lähtee hakemaan semmoisia, rohkeasti semmoisia tyyppejä, ketkä on sen näköisiä, kenen kanssa haluat viettää aikaa niin kuin henkisesti ja fyysisesti. Ei niin kuin fyysisellä ole niin paljon väliä, vaan semmoisia ihmisiä oikeasti, ketkä on oikeasti sun tyyppisiä ihmisiä. Et sillä on niinku mieletön vaikutus. Ja esimerkiksi eilen olit käymässä tuolla meidän Kemuissa, niin meillä on ollut tämmöinen Holmenkolle-niminen kommuuni, jossa on ollut just hyvinvointialan yrittäjiä. Ja siellä ollaan luotu just vähän tämmöistä meininkiä, että pyritään sparrailemaan ja niinku haastamaan ja tukemaan toisiamme. Mä uskon, että sillä on tosi iso merkitys, että mitä tahansa haluaa parantaa vaikka liikkumista, niin hakee semmoisen tyypin, joka vaikuttaa hyvälle liikkujalle, jonka kanssa joka motivoisi mua treenaamaan, jolle mä voisin ehkä antaa jotain. Sitten toisaalta niin kuin ravintopuolessa menee semmoisten ihmisten kanssa lounaalle, jotka tietää, että ne syö aika hyvin, jotka tykkää käydä semmoisessa samanlaisessa paikassa, mihin mä haluaisin ehkä mennä. Et tuntuu, että toi ympäristö on tosi tärkeä kyllä. Todellakin. Itsekin muistelee vaikka 6 vuotta suurin piirtein taaksepäin. Ja
silloin oli ravinto itsellä se ykkösfokus ihan selkeästi, niin mietin vaikka kävi jollain ensimmäisellä kertaa halmentoja luennolla, mä kelailin sille, että ei vitsi, että niinku resonoi tosi vahvasti toi tyyppi, mutta tuntui silloin, että ei ehkä ihan uskalla niinku jotenkin koin sen erillisyyden. Mm. Nyt sitten pikkusen eteenpäin kelata, niin eilenkin Jaakon kanssa vettiin battleja tuolla Ailamin-messuilla ja rymisteltiin. Mm. Jotenkin ihan jo sen, koska meillä monella suomalaisilla on ehkä se mindsetti, että siinä on se erillisyys, ja jos nähdään, että joku on jossain, niin ajatellaan heti, että no toi on tuolla, mutta mä en ole siellä. Mutta se on yleensä tosi valheellista, koska me oltaisiin itse siinä ihan samassa, jos me vaan annettaisiin se lupa. Ja just mitä itsekin koen, että antoi vaan luvan hyvien ihmisten tulla ja huomasi, että hei, näähän on niinku ihan samoja tyyppejä kuin meikäkin. Ja sitten just sitä kautta tulee se vapautuminen ja sitä kautta niitä ihmisiä alkaa myös rullaamaan siihen omaan elämään. Niin kuin eilenkin oltiin siellä bileissä, niin tajusivat, että mitä tyyppejä täällä on talo täynnä, kaikki hyvällä meiningillä liikenteessä. Joo, ja se on hauskaa. Ja siis toki se on niinku erilaisille ihmisille, että meitä on tosi paljon erilaisia. Mm. Jotkut on enemmän niinku introvertteja, toista on enemmän ekstrovertteja ja muuta. Et on niitä eri epämukavuusalueita ja muita, mutta kyllä rohkaisen kaikki etsimään niitä oman elämän supersankareita. Ehdottomasti. Ketkä sua inspiroi tällä hetkellä? No vitsi. Paljon ihmisiä, jotka inspiroi mua tällä hetkellä. Ihan niin kuin kansainvälisellä tasolla niin tulee seurattua toki. Esimerkiksi tänään katsoin Tony Robbinsin video. Niin se on ehkä semmoinen äijä, että se on niin kuin, ei pelkästään niin kuin yrittäjä ja bisnesmies, vaan niin kuin oikeasti myöskin hyväntekijä. Ja niin kuin pystyy vaikuttamaan ja koutsamaan miljoonia ihmisiä. Että jos haluaa yhtään kipinää mihinkään tämmöiseen tekemiseensä, niin sitä kun katsoo, niin siltä löytyy kyllä hyvää sanomaa ja meininkiä. Että se on tosi piristävää. Sitten toinen niin kuin tykkään itse tästä luontomeiningistä, niin Daniel Vitalista seuraan aika paljon tuolla. Ja Jenkkien puolella silloin hyvä tämmöinen Rewild Yourself -teema puhuttiin, että molemmat ollaan sitä vähän seurattu. Ja toki tää Suomessakin on niin kuin huipputekijöitä, vaikka niin kuin Halmetoja Jaakko niin on niin kuin esimerkiksi tuossa ravintojutussa inspiroinut tosi paljon heti sieltä niin kuin alusta. Paljon on inspiroijia ja niin kuin toki niin kuin ihmiset niin kuin jokapäiväisessä elämässä, mitkä ehkä vaikuttaa kaikista eniten, kenen kanssa pääsee tekemään työtä ja muuta. Et kun näkee, että ihmiset pistää efforttia siihen, mikä heille on tärkeää, niin tuntuu, että siinä menee mieletöntä vauhtia eteenpäin ja on niin kuin kiva nähdä, kun ympärillä olevat tärkeät ihmiset kehittyy. Et se on niinku, se on se siisti. Ja sitten totta kai ihmiset myös niinku meidän valmennuksessa. Et se on upeata aina nähdä, että joku on vaikka jo jonkun valmennuksen aikana saanut tosi hienoja muutoksia. Ja pääsee jakamaan. Et sieltä tulee kaikista tulee semmoisia pieniä positiivisia hyvinvoinnin mielipidevaikuttajia kuitenkin aika helposti omassakin kaveripiirissä. Me kaikki voidaan tehdä oikeasti tosi paljon vaikutusta meidän päivittäisillä valinnoilla. Just näin. Ja monesti mitä tapahtuu on just se, että jos me itse kiinnostutaan ja oikeasti hypätään siihen maailmaan, mikä tuo meille hyvää, niin se on jo parasta, mitä me voidaan muille antaa. Että just se oman esimerkin kautta, että ei aina tarvitse sanoa mitään, mutta kun itse fiiliksissään tekee niitä asioita ja jos ne tekee vielä kunnioittavasti muita kohtaan, niin siinä tapahtuu paljon just näitä perhosefektejä sitten lähiympäristöönkin. Kyllä. Tällaista ollaan hyvissä meiningeissä ja pikkuhiljaa alkaa valot sieltä kirkastumaan ja ilta pimenemään ja meikäläisellä kohta paluu pohjoiseen ja sitä kautta luontoon. Mutta kerro, mistä teikäläisiä voi seurata ja minkälainen on toi mediamaailma teille? Mistä löytää? Meidät löytää hyvin helposti www.lifted.fi meidän sivuosia julkaistaan blogissa kaiken näköisiä kirjoituksia hyvinvointiin liittyen, muuhun liittyen, mistä ollaan just puhuttu. Toki YouTubessa Lifted.fi, Instagramissa Lifted.fi, Facebookissa Lifted.fi. Et sieltä löytyy, helposti löytyy ja pyritään inspiroimaan ihmisiä jatkuvalla tahdilla. Ja kannattaa lähteä sinne niin heittää niitä virtuaalisia yläfemmoja. Meitsillekin saa laittaa mailin juttuja, jos tulee jotain kysyttävää tai ideoita tai ajatuksia, niin sparraile mielelläni. Joo. Ei muuta kuin toivottavasti näistäkin ajatuksista oli jotain semmoisia, että siemeniä lähti heräilemään siellä. Ja mitä on nyt paljon viikonlopun aikanakin puhuttu, niin ei muuta kuin käyttöön ja tekemään asioita. Että monesti meillä niin kuin se tieto on siellä, mutta se vaatii sen, että otetaan myös niitä askeleita. Ja meikästä on kyllä törkeä siistiä, että ehdittiin pieniä pätkiä tässä viettää. Ja jätkä inspiroi varmasti monia ainakin meikäläistä tässä hetkessä. Niin suuri kiitos ja jatka suurella sydämellä. Ja meillä odottaa
talven seikkailut tuonne luontoon. Niin kyllä. Looking forward. Joo, loistavaa. Kiitos paljon Teemu. Oli ilo ja kunnia olla sun vierana tässä näin. Ja, niin, ei mitään. Odotetaan tulevaa talvea. Tästä tulee hieno talvi. Todellakin. Ei muuta kuin kaikkea hyvää. Morjes. Seuraava kerta. Moikka.